tämmönen tuore lynksi umpisen kähkö. Tuommonen, kattokaa mikä kassahihina täällä niinku on. Tohon vois pistää ruokaostokset varmaan. Oho, kauhea kisakire. Paljonhan tässä on teo. Tämähän oli tää uutuus lynksin malli. Uusinta uutta. Syvän lumen kelkka. Joo, mites nää nyt sitten? Toi on eteenpäin. Nyt, joo. Ja tosta saa paki, jos jää jumiin. Joo, mitä vaihdetaan vaihdetta, niin tästä painaa päin ja sitten mennään. Okei, selvä. Siis, mikä tää on? Tää on tämmönen sohva tässä. Joo, no niin, päästään testailemaan vähän retrokelkkaa. Voin sanoa, että meininkiähän tässä niinku on. Käydään nyt vaikka täällä nyt pyörähtämässä lyhyt lenkki. Tää on kuin sohvalla istuis. On kyllä todella, todella jännä pakko sanoa. Tämmönen oikein umpisen kulkija. Mietittiin tässä vähän, että loppuuko ajamista jo, mutta kyllä mennyt sit kuitenkin. Ei mennä tonne ihan ojan puolelle. No niin. Oho! Siis tähän lähtee tää vehje. Miten on näin kisakireä vehje? Meneeköhän tossa joku oja tai joku, kun mä mietin, että uskaltaiskohan tonne mennä jonnekin risukkoon rämpimään tällä. Lähetään se ajaa vähän umpista. Tälleen seiste kanttaileen. Siis on muuten kiikkerä kelkka. Mä menisin kaatua tällä. Varmasti, että ei kolhutella ihan kauheesti. On muuten kiikkerä kelkka oikeesti. Tämmönen kunnon umpihangen menopeli. Eli Matsa on tehnyt tästä kyllä ihan oman videonsa omalle kanavalleen, mutta ei nyt osannut sanoa, että mikä tämän vuosimalli on. Todennäköisesti 79. Eli miettikää, että yli 40 vuotta vanha kelkka. Aika mieletön. Siis voi sanoa, että tässä on semmoista fiilistä. Se on kyllä tosi, tosi kapea ja kuulemma tuntuu, jos puuterilla ajaa, että tää kippaistaa jotain. Tossakin veinas käydä hassusti. Mutta tää on ilmeisesti sellainen kelkka, että ei täällä mettää kyllä jumiin jää. Kyllä aikamoisia vehkeitä. Ja on muuten kyllä komea kieltämättä tappukatkaisi. Huhhuh, mikä mörssäri. Tämmönen tuore lynksi umpisen kelkka. Tuommonen, kattokaa mikä kassahihina täällä niinku on. Siis ihan tohon vois pistää ruokaostokset varmaan. Ja on lapio sitten, kun jää umpiseen 2 metrin hankkeen kiinni ja näin. Vitsi mikä vei. On. Mä en sen kaatuu täällä mettässä, kun on niin kapeet oikein olla.